täällä, tänne, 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 tule, tule, tule! Aniko, katso tänne! Aniko! Täällä on tilaa! Täältä sä haet sen! Aniko, tänne! Tänne, on sivurajalle! Thank you.
tiiviiks sä laskee? Emilia käännyy. Annika valmis rassiin nousee. Älä vielä, mutta odota, odota, anna avata. Emilia odottaa, ei vielä. Annika kiinni. Ahtaaks, ne siihen Jannika kiinni. Patsi mukaan. Loistavaa, hyvä. Nyt se on onnistu se riisto, just tota mä haluan, mitä se prassi toimii. Siinä oli loistava tiedosta, älä pidä mut tiedosta, kaventaa vaan.
keskemmälle, keskemmälle. Tyhjä tila keskeltä pois. Tämä on loistavaa. Pätsi mukaan, mukaan, takaa kierto. Thank you.
siellä on. Hyvä, pistä keskustelua. Kiinni!
tutto dire! Mä etsin sieltä 12, 12, 12, käänny enää nopeammin patsi niihin! Keskusta mukaan! Meni kuskaamiseksi. Hätsi laskavaa vaan!
Takas kakkoseen kiinni, se olisi sun tyttö se kakkonen. Ja passi! Jarkki kiinni! Linkki kiinni!
Miten me mennään tyhjään tilaan? Kovaa! Sä et voi hölkätä sinne, ne juoksee sut kiinni! Ehkä ottaa sen sun kypärän mukaan. En näin. Peppi siihen niin mukaan! Rauha! No tehkää tyhjä tila, pelattava siikko! Hyvä liiko, just toi! Yeah!
IK lähti tänne. Aina vaan, että Pätsillä oli pallo täällä. Joo. Ja sit se vasta avasi, kun IK oli tyhjä, että nyt mä voisin nostaa kädet ylös, eli aina pallo. Täältä on loistava tollasia just tullut lisää. Mitä sanoo tytölle tosta? Siinä on niinku... Tää on se pipillä ei oo liike. Ei se oo mitään. Tää on maailma, mitä mä oon pitkä. Tää on jonnes. No, mut... Ei se. Mut siis... Se ei oo pikkun... Oppii tällä ja... Kyllä. Eppi, liike, liike, liike! Taas kerran! Meni, meni, meni! Meni tää! Ei tilaa! Pakka aukeen minä, levitä! Jälkeen tää on
auki! Sivurajalle! Älä tuu ylöspäin vaan leveelle, leveelle, leveelle! Laske vähän ja vasta! Etli mukaan! Lavenna vähän! Loistavaa ja hyvä! Arto, lähde kohta tukemaan sinne. Jennika, kato! Älä vielä mene, odota, odota! Kovenna vähän. Kovenna vähän kesken. Mene keskenään vaan. Se on hyvä taas puolustaa.